Päävalmentaja Simo Valakari, treenimatsi täällä Saudi-Arabiassa Al-Hilalia vastaan päättynyt 1-3 tappio. Kerro yhteenveto tuosta ottelusta. Joo, saatiin mitä haluttiin, että tämä oli hyvä, hieno kauden aloitus ja oli todella kova kauden aloitus. Mutta niin kuin sanoin, niin saatiin siitä mitä haluttiin, että me halutaan pelata tämmöisiä pelejä ja tietyllä tavalla peli meni käsikirjoituksen mukaan, että tiedettiin, että vastustaja tulee todella kovaa alu ja niin kuin tulikin, eka 20 minuuttia ei tarvittu saada syöttöä omille ollenkaan, mutta se taas kertoo, miten me noustiin peliin mukaan ja päästiin paremmin ja paremmin eka jakson loppuun kohden peliin mukaan. Ja okei, kaveri teki yhden maalin, mutta hieno tasoitus yhteen ja oli hyviä muitakin hetkiä siinä. Ja okei, toka jakso tietysti tiedettiin, että tulee myös fyysinen haaste siihen, että miten jaksetaan koko 90 minuuttia, kun ollaan kolme kuukauteen pelattu ja oltiin myös siihenkin henkisesti valmistauduttu. Vähän harmi, että päästettiin se toinen maali tulemaan siihen, päästettiin kolmas maali siihen, mutta jälleen kerran meidän jätkät näytti luonnetta siihen ja pantiin loppuun hyvä rutistus ja siinä oli muutama paikka oltaisiin voitu tehdä, mutta saatiin just niitä asioita, mitä haluttiin. Entä uudet pelaajat, Heikkilä, Rahimi, Hurme, miltä heidän pelaamisensa näytti? Heille debyytti kuitenkin tänään. Joo, se on hienoa ja saada debyytti Jäsikon paidassa se on aina hieno juttu ja nämä pelaajat sen takia on täällä, että ne tuo lisäarvoa meidän joukkueeseen ja jokainen toisen homman ja niin kuin koko joukkueella. Meillä on paljon hyviä asioita ja paljon vielä duunia edessä, mutta monta kertaa sanonut tämä prosessi ja tästä jatketaan matkaa. No, Saudi-Arabian leiri alkaa olla lopuillaan. Lyhyenä yhteenvetona, minkälainen tämä viikko täällä on ollut? Joo, tietysti pääsee hyvin olosuhteisiin ulkona treenaamaan ja täytyy aina muistaa, että me ollaan joukkueen kanssa ollaan tosi tiiviisti yhdessä nyt. Että sekin hitsaa meitä, hitsaa uusia pelaajia, hitsaa meidän vanhoja pelaajia. Jokainen kausi on aina oma uniikki tapahtumansa. Tämä on oma jengi ja tätä me ruvetaan nyt rakentaa tässä. Tähän vaiheeseen tämä on ollut erinomainen homma ja harmi, että on näin lyhyt, olisi voinut olla pidempääkin. Kiitos Simo Valakari. Kiitos. Puolustaja Jarkko Hurme, ensimmäiset minuutit SIK-leirissä takana ja Al-Hilal tuli aika kovaa siihen ensimmäisen puolen alkuun, mutta sitten SIK sai pelistä kiinni. Joo, no se meni just niin kuin nämä sanoit, että mä en tiedä mitä mä tuohon alan paljon lisäämään, mutta tosiaan niin vuoden ensimmäinen peli ei oikeastaan olla ollenkaan ehditty vielä käydä läpi sitä, että miten puolustetaan ja miten hyökätään itse, että meillä oli vähän kyllä hakemista tosiaan siinä alussa, että yritettiin päästä mukaan siihen peliin ja pelitempoon ja niin kuin sanoin, niin tuntui, että sitten loppupuoliskolla niin ensimmäistä puoliaikaa ja sitten toinen puoliaika meni jo vähän paremmin tosiaan, että saatiin itsekin vähän sitä omaa syöttöpeliä uomiin siinä ja ei karkaillut pallo niin paljon, että nousujohteisesti meni kyllä tämä peli. Niin, Al-Hilalilla tosiaan tauko sarjassa tällä hetkellä menossa ja SIK:lle ensimmäinen peli 3 kuukauteen. Näkyykö se kentällä? No kyllähän se näkyy, varsinkin siinä alussa justiinsa, että tuntuman puutetta näkyy kyllä kaikilla äijillä ja itteni mukaan luki, että pari turhaa harhaa syöttöä tuli annettua siinä, mutta mä oon aivan varma, että nämä karsiutuu pois sitten, kun päästään reenaan vähän enemmän yhdessä ja kausi eteen. Sä olit maajoukkueen mukana tuossa ja tulit tänne Saudi-Arabiaan vasta eilen. Minkälainen Saudi-Arabian tämä vuorokausi Jarkko Hurmelle on ollut? Nukuttu ja syöty. Ei paljon muuta. Kiitos Jarkko Hurme. Kiitos. Hyökkääjä Roope Riski, treenimatsi täällä Saudi-Arabiassa Al-Hilalia vastaan päättynyt 1-3 tappio. Sä teit maalin siinä. Kerro vähän tuosta ottelusta. No ei, aika tiukka vastus kyllä, että ei paljon antanut meille saumaa. Huomasi kyllä, että pojilla on kausi käynnissä 11 peliä, 11 voittoa. Kovas liekissä oli lähestulkoon kaikki pelaajat ainakin avausjaksolla. Pelasi todella hieno futista, me oltiin juokseen perässä. Päästiin hyvän tuloksella kuitenkin puolella vielä 1-1, että se on ihan kunnioitettava suoritus meiltä. Ja eka matsi monelle, että se on tietysti vaikea. Itsellä oli nyt 3. peli lyhyen aikaan, niin siinä mielessä mulla oli vähän ehkä pelituntuma alla. Niin siinä mielessä meni ihan hyvinkin matsi. Niin ensimmäinen puoli aika alussa näytti, että Al-Hilal menee menojaan, mutta sitä SIK sai vähän pelistä kiinni. Miten sä koit tuon ensimmäisen puolen lopun ja teit maalinkin siinä 45 minuutilla? Joo, siis se oli ihan hyvä. Parannettiin siihen loppuun kohden. Alussa oli vähän, tiedän miten, oltiin vähän ehkä paniikissa, niin tuli aika kovalla pressillä ottaa meitä ylhäältä kiinni ja paljon turhia harhasyöttöjä ja tällaisia. Mutta
sitten saatiin se peli pikkuhiljaa vähän kontrolli, ei se nyt ollut mitenkään meidän se puolien loppu, mutta saatiin isketty yksi vastahyökkäysmaali siihen ja kiva tehdä maali ja päästä tasois sitten puoliajalle, mutta vaikea peli, hyvä vastustaja, pakko antaa kunnioitus vastustajalle, että ei mahdettu oikein mitään tällä kertaa. No lyhyt yhteenveto tästä Saudi-Arabian leiristä, minkälaista täällä on ollut? No mä oon ollut täällä vasta 2 päivää, että en osaa siitä oikein sanoa, miten on treenit ja nää mennyt, mutta mä oon ainakin ollut ihan tyytyväinen tähän Antiin täällä. Että on hyvä ruokaa hotellissa ja saatiin kiva matsi tähän alle. Et hieno juttu ja ei usein tule käytyä täällä, niin tosi kiva, että pääsi ja hienoa SJK:lle, että otti mut tänne mukaan, vaikka mulla ei sopimusta olekaan. Arvostan kyllä ja kiva päästä tänne tosiaan. Kiitoksia Rob Riski. Kiitos.